No niin, ja sitten varsinaiseen asiaan. Tänään puhutaan jääkiteistä. Jääkide on se peruspalikka, josta rakentuu niin teräsjää, lumihiutaleet kuin jääkukatkin. Katsotaan ensin jään poikkileikkausta. Siinä on ensin jäätä, joka on suppoa, ja alusjäätä, joka on pylväskiteistä jäätä. Sekä alusjää että ensijää rakentuu makrokiteistä. Usein makrokiteistä käytetään arkikielessä pelkistettyä nimeä kide. Tarkastellaan makrokidettä. Makrokide koostuu tasomaisista ohuista levyistä, jotka on itse asiassa kidehiloja. Levyjen välissä on perustaso, ja perustasioon vastaan kohti suorassa on optinen eli symmetriaakseli. Perustasot on tärkeitä, sillä merivedessä suolataskut asettuu näille perustasoille. Nuo levymäiset hilatasot on itse asiassa muodostuneet vierekkäisistä jääkiteistä. Jään optiset ominaisuudet on mielenkiintoisia. Kun valo kulkee jäästä läpi optisen akselin suunnassa, se säilyy muuttumattomana. Jos valonsäde menee jäästä läpi jossain muussa suunnassa, valonsäde jakautuu kahteen toisiaan kohti suoraan polarisaatiotasoon. Ja tätä optista ominaisuutta voidaan käyttää hyväksi jään kiderakenteen tutkimuksessa. Tehdään asiasta koe. Testataan optisia ominaisuuksia keittiössä. Otetaan kuppi, pannaan pohjalle vettä, kuppi pakastimeen ulos, pannaan kahden polarisaatiolevyn väliin ja aletaan sen jälkeen kiertää polarisaatiolevyä. Tässä nähdään, kuinka kiteet tulevat sieltä hiljalleen esiin. Ja osa kiteistä tässä näkyy mustana. Ne ovat sellaisia kiteitä, joissa C-akseli osoittaa kameraa kohti. Katsotaan sitten, miten nuo kidesuunnat ovat jakautuneet meidän esimerkkipoikkileikkauksessa. Tuolla ensijään puolella, joka oli suppoa, kidesuunnat ovat satunnaisia. Ne osoittaa todellakin, minne sattuu, mutta mitä syvemmälle jäässä mennään, niin kidesuunnat muuttuu ja ne ovat vaakasuuntaisia. Ja ensijään ja tuon ihan pohjan välissä on tämmöinen muunnoskerros, muutosalue, jossa kiteiden suunta alkaa hiljalleen kääntyä vaakasuuntaiseksi.